aivan ensin havainto tältä päivältä, kun minä luin noita viestejä eri puolilta Eurooppaa ja vähän muualtakin. Yhdysvaltain Unkarin suurlähettiläs näytti käyttäneen eilen puheenvuoron, jossa hän lupasi, että Donald Trump heti sen jälkeen, kun hänet on valittu toisen kerran presidentiksi, hän tekee virallisen vierailun Budapestiin tavatakseen siellä hyvää ystäväänsä Viktor Orbania. Lähes samaan aikaan Joe Biden esitti syvän huolensa siitä, kuinka Unkari on liukunut pois demokratiasta ja oikeusvaltioperiaatteesta ja kuinka Unkarista on tullut yksivalta. Hyvät ystävät, Lakimies-lehdessä oli melko tasan vuosi sitten kirjoituspuheenvuoro, joka minun mielestäni oli yksi vuoden 2019 tärkeimmistä puheenvuoroista Suomessa ylipäänsä. Sitä korkeimman hallinto-oikeuden presidentti Kari Kuusiniemi ja valtiosääntöoikeuden professori Ojala sanoivat, että ettei suomalainen oikeusvaltio ole turvassa. Jos aggressiivinen yhdelle valtaa hamuava puolue saa enemmistön eduskunnassa, on Unkarin ja Puolan tie mahdollinen myös Suomessa. Suomen oikeusvaltion turvana olevat instituutiot ovat kaapattavissa, kunhan riittävän aggressiivinen ja röyhkeä niin tahtoo. Mikään ylitse lainsäätäjää menevä laki ei niitä suojele, vain poliittinen kulttuuri ja riippumattomat instituutiot, ja ne voidaan molemmat lyödä ulos kentältä kuin pallot krokettipelissä. Näin on tapahtunut historiassa ja näin tapahtuu myös nykypäivänä, ihan tässä naapurissakin. Kerron teille kohta sen Unkarin esimerkin kautta, jonka hyvin tunnen. Kerron sen, mitenkä demokratia siellä kuoli. Siellä ennen kuitenkin muutama sana oikeusvaltiokäsitteestä ja Euroopan unionista. Ja nyt minun täytyy tässä esittää tämmöinen disclaimer, koska minä en ole taustaltani oikeusoppinut, saati mikään valtiosääntöjen juristi. Minun täytyy olla tietysti tässä jollain tavalla varovainen suurlähettilään tehtävässä sekä Italiassa että erityisesti Unkarissa. Jouduin kuitenkin jatkuvasti pohtimaan näitä asioita ja selostamaan näitä prosesseja Suomen hallitukselle ja virkakunnalle täällä. Ja nyt kun oikeusvaltio käsitettä avataan, niin siinä pitää olla tietysti hyvin varovainen sen vuoksi, että oikeusoppineetkin on monta kertaa kahden välillä, että mitä se oikein on ja miten sitä tulkitaan, miten sitä pitäisi tulkita, mutta aidon humanistin rohkeudella ryhdyn kuitenkin tätä asiaa käsittelemään. Siitäkin syystä, koska viimeiset 10 vuotta ovat olleet diktaattoreille ja autoritaariselle järjestelmille erinomaista aikaa. Kiina ja Venäjän globaali vaikutusvalta on kasvanut nopeasti. Näiden maiden kumulatiivinen bruttokansantuote, lähinnä Kiinan vuoksi tietysti, on nyt samalla tasolla läntisten liberaalien demokratioiden kanssa. Autokratiat ovat edenneet myös ideologisesti. Vladimir Putin on julistanut modernin liberaalin demokratian, ja siis oikeusvaltion, sillä tavalla kun me sen ymmärrämme, aikansa eläneeksi. Orban on puolestaan menestyksellä markkinoinut omaa illiberaalia demokratiaansa. Molemmat ovat saaneet aatteellisia seuraajia. Kiinan myös ideologinen globaali ote on vahvistunut, erityisesti sen jälkeen, kun Yhdysvallat jo Obaman kautta vetäytyi globaalisti asemistaan. Oikeusvaltion tarvetta meidän suomalaisille ei tarvitse erikseen perustella. Se on meille kuin happi, jota me hengitämme. Normaalissa tilanteessa, normaalioloissa me emme huomaa sen olemassaoloa. Vasta sitten, kun se käy vähin, saati puuttuu, se huomataan, henkeä rupeaa ahdistamaan. Klassinen saksalainen oikeusvaltion määritelmä Rechtsstaat lähtee siitä, että hallituksen on noudatettava omia lakejaan. Oikeusvaltio suojelee kansalaisia oman hallinnon mielivallalta.
se ei kuitenkaan poista sitä, etteikö laki voi olla epäoikeudenmukainen, huono ja julma. Rotulait Saksassa 1930-luvulla tehtiin sen hetkisen perustuslain mukaisessa järjestyksessä. Toisen maailmansodan jälkeen vakiintunut käsitys oikeusvaltiosta on tietysti paljon laajempi. Sitä on muokannut käsitys liberaalista demokratiasta, sitä jonka syntyy muuten kokkolalainen Anders Chydenius osaltaan merkittävästi oli vaikuttamassa. Samalla tavoin kuin oikeusvaltio, myös liberaalidemokratia on monitulkintainen. Oikeusvaltio ja liberaalidemokratia eivät ole sama asia, mutta toinen ei voi olla ilman toista. Hyvät ystävät, Lissabonin sopimus vuodelta 2007 ei kuulosta erityisen jännittävältä. Sitä se kuitenkin on. Se syntyi muun muassa tarpeesta ja halusta sitouttaa unionin uudet itäiset jäsenmaat vanhojen unionimaiden arvoihin. Ne on luetettu sopimuksessa. Näitä arvoja ovat, perusarvoja ovat ihmisarvon ja ihmisoikeuksien kunnioittaminen, vapaus, kansanvalta, tasa-arvo ja oikeusvaltio. Sopimus on unionimaita juridisesti sitova. Suomi samoin kuin kaikki muut Euroopan unionin jäsenmaat ovat sitoutuneet näihin perusarvoihin. Nämä olivat ne premissit, joille kylmän sodan jälkeistä Eurooppaa ja sen laajenemista rakennettiin ja joihin kaikkien, ainakin eurooppalaisten kansojen arveltiin pyrkivän. Ja Suomessa ymmärsimme, että tämä on hyvä, tähän täytyy mennä, tästä vallitsee konsensus. Tätä haluavat kaikki ja aivan erityisesti kommunismin ikeessä vuosikymmeniä kärsineet kansat. No, nyt sitten tiedämme enemmän. Kehitys on kulkenut tyystin eri suuntaan. Liberaali demokratia ja oikeusvaltio, unionin arvot ovat joutuneet valtavastaajan asemaan. Ei tämä mikään eurooppalainen ilmiö tietenkään ole. Samalla kun monenkeskinen maailmanjärjestys on horjunut, on täysiksi demokratioiksi lastettavien maiden määrä viimeisten 20 vuoden aikana jatkuvasti laskenut. Amerikkalaisen Freedom Housein mukaan väheni liberaalien demokratioiden määrä maailmassa jo 13 peräkkäisenä vuotena vuodesta 2005 vuoteen 2018. Vähän laskutavasta riippuen joku on sanonut, että täysin demokratioita on enää noin 15 tai 10, joka on todella pieni määrä. Niin kuin sanottu, tässä koulukunnat vaihtelevat. Me tiedämme, että liberaalidemokratia on tiedossa olevista järjestelmistä paras vastaus kansalaisten tarpeisiin. Siellä luonteesta johtuen se on kuitenkin kovin huono puolustamaan itseään. Sen DNA:han, siis oikeusvaltion ja liberaalidemokratian DNA:han on kirjoitettu mahdollisuus itsemurhaan. Puolustusmekanismi on kyllä olemassa. Valitettavasti talo kuitenkin on jo ehtinyt palaa ennen kuin palokunta ehtii paikalle. Puola ja Unkari ovat esimerkkejä siitä, miten tämä tapahtuu. Sinänsähän tällä asialla ei pitäisi meidän kannaltamme olla suurta merkitystä, minkälainen järjestelmä Puolassa tai Unkarissa on. Mutta se, että me olemme samaan Euroopan unionin jäseniä, se tekee tästä asiasta meille merkityksellisen. Me olemme nettomaksajina de facto tukemassa autoritäärisiä järjestelmiä ja sitä, että siellä syödään pois tätä meidän yhteistä arvopohjaa. Unkari on kaikista unionimaista suurin nettosaaja pro capita. 4% sen maan bruttokansantuotteesta generoituu sen rahan kautta, jota muun muassa me maksamme sinne unionin kautta. Tästäkin syystä mä pidän erittäin tärkeää sitä, että Suomi on ollut ja on aloitteellinen niissä toimissa, joilla unionimaat halutaan pitää kiinni niistä arvoista, joihin ne Lissabonin sopimuksessa ovat sitoutuneet. Mielestäni Rinteen hallituksen ylivoimaisesti paras päätös oli 2019 puheenjohtajakaudella tehty esitys arvojen
noudattamisen ja tukien ehdollistamisesta. Euroopan parlamenttia valmistelee nyt Petri Sarvomaan johdolla jatkoa tälle esitykselle. Helppoa se ei tule olemaan, kuten viime lauantaina Helsingin Sanomista saimme lukea. Nykyisten säännösten mukaan voi Unkari ja Puola veto-oikeudellaan loputtamiin pelastaa toisensa sanktioilta. Minulta on usein kysytty sitä Unkarin kokemuksen jälkeen, miten on mahdollista, että näin on ylipäänsä tapahtunut Unkarissa ja Puolassa. Puola on oma tarinansa, en siihen puutu. Mutta on ehkä hyvä tässä kerrata se, miten tämä prosessi on mennyt Unkarissa, miten demokratia siellä kuoli. Lähtökohta siellä 2000-luvun alussa oli maan erittäin vaikea taloudellinen tilanne, sen silloisen sosialistihallituksen täydellinen moraalinen romahdus demokratiakehityksen alkumetreillä. Silloinen oppositiopuolue, pro-eurooppalainen Fidesz, lupasi lopettaa korruption ja panna talouden 2010 vaaleissa saavutetun 2/3 superenemmistön jälkeen on jäänyt historiaan. Nyt kun valta on meillä, sitä ei enää anneta pois. Sen jälkeen on Fidesz voittanut 2/3 enemmistön 2 muissa parlamenttivaaleissa. Demokratian olemukseenhan kuuluu, että valta vaihtuu säännöllisin väliajoin. Siksi vallan säilyttämiseen pysyvästi ei pelkkä enemmistö parlamentissa riitä. Se edellyttää joko väkivallan käyttöä tai riippumattomien instituutioiden haltuunottoa. Ja tämä on juuri se, mitä tapahtuu Unkarissa. Niistä tärkein median ohella ja ensimmäinen on oikeuslaitos. Sen jälkeen, kun Fidesz oli voittanut ensimmäiset vaalit enemmistöllä, joka takaisi sinne mahdollisuuden perustuslain muutoksiin pelkällä huutoäänestyksellä, teetetti Fidesz ensimmäisenä uuden perustuslain. Sen mukaan nimittää hallitus perustuslakituomioistuimen jäsenet ja ylimmän syyttäjän. Sen jälkeen, kun tämä laki tuli voimaan, ei Unkarista ole nostettu korruptiosyytteitä, jotka koskettaisivat hallituksen sisällä. Ja tämä maassa, joka Transparent Internationalin mukaan on yksi Euroopan korruptoituneimmista maista, kansainvälisessä vertailussa se on siellä 64. Eli silloin, jos on näin syvällä oleva korruptio, niin se täytyy olla institutionaalista ja sen täytyy olla suoraan hallituksen ja pääministerin hyväksymä. Parlamentti otettiin haltuun siis ensimmäisenä enemmistöllä, toisena oli oikeuslaitos. Kolmas ja tärkeä askel oli media. Vaalivoittojen myötä oli Fidesz saanut kontrolliin jo julkiset TV- ja radiokanavat. Muun median haltuunotossa Orban noudatti Vladimir Putinin esimerkkiä, joka puolestaan oli oppinut metodin Silvio Berlusconilta. Erona oli se, että kun Berlusconi käytti omaa rahansa median ostamiseen, käytti Putin saman tarkoitukseen oligarkkeja. Orban puolestaan hän oli yhdistelmä lainsäädäntöä ja oligarkkeja. Niinpä kriittinen ääni toisensa jälkeen on loppunut. Ja viimeisenä siirtona 2018 siirrettiin yhteensä 500 lehtinimikettä, siis medianimikettä, saman hallituksen kontrolloiman holding-yhtiön alaisuuteen. Viimeinenkin riippumaton merkittävä verkkosivusto joutui yllättäen äkkiä talousvaikeuksien vuoksi, kuten lähes aina, hallituksen kontrolliin viime kesänä. Eli siellä on oikeastaan, Unkarissa ei ole opposition ääntä oikeastaan missään. Tämän lisäksi, perinteisen median lisäksi, on hallituksen käytössä massiivinen tienvarsimaininta ja manipuloivat kansalaiskyselyt, joille yleistä mielipidettä on voitu johtaa haluttuun suuntaan. Kovin huonosti vieraita kieliä puhuvat unkarilaiset elävät tämmöisessä mediatodellisuudessa, oikeastaan todellisuudessa, jossa kuplassa, jonka hallitus antaa sen tiedon, minkä se sinne haluaa antaa. Kaikkia hallitsee eräällä tavalla pelko siellä, eli kansalaiset pelkää
maahanmuuttajia, että islamistit tulevat ja räiskaavat meitä maahanmuuttajia maassa, jossa niitä käytännössä katsoen ei ole ollenkaan. Mutta myöskin hallitus pelkää. Hallitus pelkää sitä, että kansalaiset että nousee kansalaisliike hallitusta vastaan. Eli se on hyvin surullinen se koko tämä tilanne. World Press Freedom Indexissä oli Unkari viime vuonna siellä 87, heti Sierra Leonen jälkeen. Alapuolella. Nyt kun tämä seuraava listaus tulee, niin se on varmaan pudonnut siitä entisestään. Näistä oikeusvaltioita ylläpitävistä instituutioista toimiva kansalaisyhteiskunta on autokratialle erittäin vaarallinen. Sehän tuo esiin vaihtoehtoisia toimintamallia ja arvioi hallituksen toimia kriittisesti. Unkarin tapauksessa tosi toimii näitä kansalaisjärjestöjä kohtaan ryhdyttiin maahanmuuttokriisin aikana 2015. Ja sitten vuonna 2018 parlamentti hyväksyi niin sanotun Stop Soros-lain, joka kriminalisoi avun laittomalla maahanmuutolle, siis Unkarin mukaan laittomalle, josta voitiin antaa jopa vuoden mittainen vankeustuomio. Jopa siitä, että maahanmuuttajille annettiin mitä tahansa tietoa tai neuvoa siitä, miten voisi turvapaikkaa hakea, se kriminalisoi. Tämä on tietysti haitannut merkittävällä tavalla muun muassa Punaisen Ristin ja vaikkapa Helsinki-komitean työtä siihen. Tavallaan viimeisenä niittinä kaikkien näiden instituutioiden jälkeen, siis parlamentti, oikeuslaitos, media, kansalaisyhteiskunta, viimeisenä Fidesz-hallitus on koko olemassa ajan tehnyt johdonmukaista työtä saadakseen myös opetuksen ja tutkimuksen kontrolliin. Suurinta huomiota tässä sai tämä Central European University. Sehän joutui, sille ei annettu lupaa enää siellä toimia, vaan se on joutunut siirtämään sieltä kampuksensa Viiniin. Se, että Unkari samalla menetti kansainvälisesti korkeammalle rankattu, siis parhaan yliopistonsa, sillä ei ole tässä mitään väliä. Se koettiin, että Central European University on vaarallinen hallituksen kannalta ja siitä piti päästä eroon. Freedom Housein viime vuonna tekemässä listauksessa ei Unkari enää ole demokratia. Sopii sitten kysyä, mikä se on. Biden kutsui sitä autokratiaksi, sitä on kutsuttu vaalidemokratiaksi, pehmeäksi, yksinvallaksi ja yhden puolueen johtamaksi autoritääriseksi maaksi. Vuoden 2018 vaalien Etyjin tarkkailijaryhmä arvioi, ettei vaalikamppailua toteutettu demokraattisissa olosuhteissa. Millä nimellä järjestelmää kutsutaankin, demokratia siellä ei enää ole sellaisena kuin me sen ymmärrämme. Unkarin demokratia kuolema tapahtui äänestyskopissa. Oliko se sitten tappo, murha, itsemurha vai peräti suunniteltu murha? Se voi jokainen valita itse. Jos myös ajankohdan tarkka määrittely on vaikea, minun mielestäni tämä viimeinen niitti lyötiin arkkuun vaalipäivänä huhtikuussa 2018. No mitä tämä Unkarin tarina tai esimerkki, mitä se meille opettaa unionitasolla ja meille suomalaisille? Minusta on tärkeää havaita se logiikka, jolla nämä oikeusvaltion rakenteet murretaan. Olipa kyseessä sitten Unkari tai Puola tai vaikka Trumpin Yhdysvallat, kulkee tarina päälinjoillaan samaa rataa. Tärkeintä on saada maan oikeusvaltion rakenteita ylläpitävät instituutiot kontrolloimaan. Nokataan niin kuin krokettipallot pois sieltä kentältä yksi toisensa jälkeen. Silloin kun väkivaltakoneistoa ei voida käyttää, voidaan asia hoitaa tällä tavalla instituutiolta kerran. No entä sitten, onko meillä suomalaisilla syytä olla huolissaan? Kyllä on. Jokainen maa Euroopassa, joka liukuu kohti autokratiaa, syö osaltaan yhteistä arvopohjaa ja sen toimintamahdollisuuksia. Lakimieslehdessä julkaistussa kirjoituksessa kysyttiin, kuinka turvassa suomalainen oikeusvaltio lopultakin on. Perusajatus siinä kirjoituksessa oli, että Unkarin tie sellaisena kuin
kuin sen äsken kuvasin, on mahdollinen myös Suomessa. Politiikan tekemisen ja vaikuttamisen toimintaympäristö on digitalisaation myötä muuttunut ja muuttuu sellaisella tavalla, jota meidän on kyllä mahdotonta ennakoida ja arvioida. Kaikki on itse asiassa ihan mahdollista. Saksassa ja Norjassa vallan kaappaaminen demokratian keinoin on suljettu pois perustuslaissa. Siellä se ei ole mahdollista. Kummankin maan omat historian jäljet tietysti pelottavat. Muualla Euroopassa ja meillä Suomessakin se on, niin kuin sanottu, mahdollista. No mitä tässä pitäisi sitten tehdä? No voidaan tietysti tehdä samalla tavalla kuin saksalaiset ja norjalaiset. Muutetaan perustuslakia sillä tavalla, että se on sementoitu liberaalin demokratia ja oikeusvaltiojärjestelmä sillä tavalla, kun me ymmärretään. On sementoitu perustuslakiin sillä tavalla, että sitä ei voi muuttaa. Muuten tämä ratkaisu ei olisi yhtään hullumpi sikäli, että se olisi myöskin sopimuksissa meidän kansainvälisten sopimuksien kanssa, sikäli kun puhutaan Euroopan unionista. Mehän ollaan Lissabonin sopimuksessa joka tapauksessa sitouduttu tähän järjestelmään. Se on kuitenkin aika pitkän tien takana. Perustuslain muuttaminen on kova työ ja se vaatisi valtavan kansalaiskeskustelun. En yhtään ihmettelisi vaikka tähän keskusteluun. Tultaisiin ja toivon, että siihen tullaan ja tähän asiaan kiinnitetään huomiota. Niin kauan kun tämä prosessi on käynnissä, niin meidän kuitenkin pitää näistä meidän omista instituutioista pitää hyvä huoli. Nämä oikeusvaltiota ylläpitävät instituutiot, ne on suomalaisen kansanvallan paras turva. Meidän parlamentaarinen järjestelmä perustuu niiden toiminnalle, koko meidän järjestelmä perustuu siihen. Eli aina silloin, kun joku puolue tai ryhmä esittää mitään heikennyksiä näiden toimintaan, oli se sitten oikeuslaitoksen riippumattomuus, lehdistön toimintavapaus, lehdistön riippumattomuus, kansalaisyhteiskunnan riippumattomuus ja vapaus, kannattaa herkistää korvaa. Ja sitä kannattaa miettiä, että lähteekö siihen mukaan vai ei. Mä viittasin alussa tuohon Donald Trumpin ja Joe Bidenin kommentteihin Unkarin ja Puolan tilanteesta. Ne ovat tietysti osa Yhdysvaltain vaalitaistelua. Nyt siellä poimitaan viimeinenkin marja maasta. Se kuitenkin, ja se pitää panna sillä tavalla omaan kategoriaansa, mutta kyllä se jotain muuta kertoo. Se kertoo siitä, kuinka merkityksellinen tuo vaali on koko, myöskin Euroopalle ja koko maailmalle. Tämä maailma on jakautunut valitettavalla tavalla kahtia ja sitä symboloi tämä vaali siellä. Me nähdään muutaman viikon kuluttua siitä, mihin suuntaan siellä ollaan menossa. Siihen saakka. Ja näillä sanoilla totean, että elämme jännittäviä aikoja ja toivon meille kaikille onnea ja menestystä pyrkimyksessämme kansanvallan vahvistamisessa ja ylläpitämisessä Suomessa ja mikäli mahdollista vähän laajemmin. Kiitoksia mielenkiintoista. Kiitos. Kiitos. Toivottavasti vielä vastaat kysymyksiin tässä, mutta tähän väliin sanon. Kerron Petristä sen, kun kaikki huomaatte, kuinka vakuuttava hän on puhujana, niin sieltä on oikein niin tieteellinen näyttö, jos olette lukenut Mätämunan muistelma. Seppo Heikki Heimohan Mätämunan muistelmissa sanoi, että hän oli ehdottomasti sitä mieltä, että Petristä pitää tehdä pääministeri. Presidentti.